Love you. Jäi se nä. Hienolta näytti, hyvää äijät. Hengissä selvisitte, menkää saunalle lämmittelemään. No niin, meillä on täällä vielä erikoisosallistuja. Hönö, joka on lajin erikoisosaaja, ja hänellä on kaikenlaisia lisävarusteita mukana. Pystyt lasten suosikki. Ja hänelle sallitaan vähän poikkeukselliset nuo varusteet. Ei ole ehkä ihan suoraan hankiuintivehkeet lajin mukaisesti. Mitä sanoo lapset, annetaanko hönön uida? Joo, sanot lapset. Otetaan hönöllekin aikaa tästä ja ajanotto on valmis. Onks hönö valmis? On valmis. Paikoillanne, valmiinanne, hetmenne. Ja sieltä lähtee hönön uinti. Mut se voi olla, että noin räpylät ei oo helpot tässä hankiuinnissa. Hän keksi aivan uuden tavan. Hän on ensimmäinen, joka ui selkää. Hyvät näyttää, ei muuta kuin snorkkeli vaan suuhun, että huku. Tää on ehkä kaikkien aikojen poikkeuksellisin tyyli. Joo, on varovainen, siellä lähestyy toi kääntöpiste. Sä voit kyllä kääntyä aikaisemminkin. Sinne jäi vähän osa vehkeistä ja varusteista, mutta ei se haittaa, ne otetaan myöhemmin sieltä pois. Hyvältä näyttää, anna palaa vaan. Enää yksi neljäsosa matkaa jäljellä. No niin, siellä aletaan jo vähän kangistumaan. Jaksaa. Matkaa on vielä jäljellä. Puolet on tavaroista jäänyt matkan varrelle. Ja hienosti pääsi Hönökin maaliin. Annetaan Hönölle aplodit. Hyvä. Ja siellä oli aika 19,5 sekuntia, eli Rasmus johtaa edelleen. Edelleen näissä ajoissa saattaa olla niin, että meidän Rasmus tässä koko porukan pesee.